Keilailu on urheilulaji, joka sopii kaikille. On monia eri tapoja keilata. Tässä videossa käymme läpi keilailusuorituksen 5 askeleella. Pelin ideana on yrittää kaataa noin 18 metrin päässä olevan patterin kaikki 10 keilaa. Jos keiloja jää ensimmäisen heiton jälkeen pystyyn, saa pelaaja yrittää toisella heitolla kaataa loput, eli paikata. Paras mahdollisuus kaatoon saadaan, kun yritetään osua patterin kärkikeilan ja sen oikealla puolella olevan keilan väliin. Keilaajat kutsuvat sitä taskuosumaksi. Vasenkätisten tasku on kärkikeilan ja sen vasemmalla olevan keilan väli. Pistelaskujärjestelmä palkitsee onnistumiset kannustavalla tavalla ja varsinkin peräkkäiskaadot tuntuvat lopputuloksissa. Kaikkien keilaajien unelmana on tehdä samaan sarjaan 12 kaadon jono, joka merkitsee täydellistä 300 pisteen sarjaa. Aloittelijan ensimmäisenä tavoitteena on 100 pisteen rajan rikkominen, joka onnistuu monelta jo ensimmäisellä harjoituskerralla. Ensimmäinen asia, kun olet varannut keilahallista vuoron ja astelet keilarata-alueelle, on keilakenkien valinta. Keilailussa käytetään erikoisvalmisteisia kenkiä. Useimmat kengät on valmistettu siten, että liukuvan jalan kengänpohja on päällystetty nahalla tasaisen liuun aikaansaamiseksi. Vuokrakenkien molemmat pohjat ovat pääasiassa nahasta. Tärkeintä on, että kengät tukevat ja istuvat jalassa hyvin. Liian löysät ja epäsopivat kengät vaikeuttavat teknistä suoritusta. Kun olet löytänyt sopivat kengät, on sitten vuorossa sopivan painoisen pallon valinta. Miehet käyttävät yleensä 14-16 paunaista, naiset 10-14 paunaista ja nuoret tätä kevyempiä palloja. 1 pauna on noin puoli kiloa. On äärettömän tärkeää, että aloittelija saa itselleen hyvin sopivan painoisen keilapallon. Halleissa on riittävästi myös kevyitä palloja perheen pienimmille. Reikien koko ja niiden välinen etäisyys ovat pallonvalinnassa tärkeät seikat. Reikien tulee olla sopivat. Keilapallon reikiin työnnetään peukalo, nimetön ja keskisormi. Kuitenkin aloittelevalla keilaajalla keskimmäisten sormien reijät voivat olla mieluummin hieman väljät kuin liian tiukat, jos aivan sopivia reikiä ei löydy. Peukalon reijän koko kannattaa mitoittaa mahdollisimman sopivaksi, sillä mitä sopivampi se on, sitä kevyemmältä pallo tuntuu. Kun olet valinnut sopivan pallon, voit kokeilla alkuasennosta pallon heilauttamista kevyesti eteen, alas, taakse ja eteen perehtyäksesi keilapallon käsittelyyn. Ennen kuin vieritä pallon radalle, harjoittele kuitenkin muutama kerta vauhtia ilman palloa. Voit myös vierittää palloa rajaviivalta keilaradalle muutamia kertoja ennen kuin ensimmäisen kerran yrität osua keiloihin. Aseta kantapääsi rajarikkoviivalle selkäkeiloihin päin. Kävele 5,5 normaalia kävelyaskelta ja käännyt ympäri. Siinä on lähtöpaikkasi. Kokeilet kävellä 5 kävelyaskelta kohti keiloja. Jos rajarikkoviivan ja viimeisen askeleesi astuttuasi väliin jää vielä tarpeeksi liukumavaraa, on lähtöpaikkasi sopiva. Seiso mukavasti jalat vierekkäin radan keskellä. Kanna palloa vapaalla kädellä pallon alapuolelta. Pidä pallo heittokätesi kämmenesi päällä, pitäen pallosta rennosti kiinni ranne suorana. Aseta pallo olkapään kohdalle, jolloin vartalosi ei ole heilurin tiellä. Ensimmäinen askel otetaan vasemmalla jalalla. Askel on lyhyt ja astutaan hitaasti. Kanna palloa vapaalla kädellä ensimmäisen askeleen aikana, siten että pallo pysyy lähtöasennossa asettamassasi paikassa. Alkutyöntö tapahtuu myös vapaalla kädellä. Pallo laitetaan liikkeelle heti kun ensimmäinen askel osuu lattiaan. Pallon liikkeelle laiton jälkeen suuntaa pallo suoraan heilurilinjalle. Vapaa käsi viedään sivulle tasapainottamaan suoritusta. Toinen askel otetaan oikealla jalalla. Askel on myös lyhyt ja astutaan hitaasti.
Pallo on toisen askeleen jälkeen tulossa heilurissa edestä alaspäin kohti vartalolinjaa. Kolmas askel otetaan vasemmalla jalalla. Askel on jo pitempi ja nopeampi. Pallo on kolmannen askeleen jälkeen heilurissa nousemassa kohti heilurin lakipistettä. Korkeamman takaheilahduksen saamiseksi tulee olkalukkoa avata. Neljäs askel otetaan oikealla jalalla. Askel on melko lyhyt ja nopea. Pallo on neljännen askeleen jälkeen takana heilurin lakipisteessä. Viides askel otetaan vasemmalla jalalla. Askel on pitkä liukuaskel. Pallo tulee viidennen askeleen aikana heilurin lakipisteestä irrotuskohtaan vasemman jalan nilkan viereen. Loppuasennossa vasen polvi koukistuu, lantio työntyy eteenpäin, vasen käsi ja oikea jalka tasapainottavat suoritusta sivulla. Irrotuksessa kämmen on pallon alla, ranne on suorassa ja pallo työnnetään kämmenellä eteenpäin. Sormien asento on kello 10:11 asennossa. Irrotuksen jälkeen heittokäsi jatkaa matkaa pallon perään jääden rennosti heilumaan. Koko keilailusuoritus näyttää siis tältä. Jos sinua kiinnostaa tietää keilailusta enemmän tai haluat liittyä keilaseuraan, ota yhteyttä hallin henkilökuntaan tai ohjaajaan. He neuvovat sinua mielellään. Lisätietoa lajista, kursseista, jäseneduista ja yhteishenkilöistä saat myös osoitteesta www.keilailu.fi.